Morjens. Tänään katsellaan mun runkolapun sisältöä. Useasti mulla on jonkinlainen pyörälaukku mukana pyörässä, varsinkin jos vähänkään pidemmälle tulee kotoa lähettyä ailemaan. Eli laukussa on vähän tarvikkeita, mitä saattaisi reissussa tarvita. Tällä hetkellä mulla on tässä hybridissä tällainen AG on pieni runkolaukku, mikä mulla on aika useasti tässä kiinni, kun mä käyn ailemassa. Mukava pieni laukku, joka ei hirveästi haittaa ajamista. Maastopyörässä en taas yleensä pidä mitään laukkuu mukana pyörässä kiinni. Eli silloin vastaavat tarvikkeet on mukana esimerkiksi jossain pienessä vyölaukussa tai repussa. Mut katsotaan vähän, mitä tarvikkeet mulla yleensä on mukana, eli mitä mun runkolaukusta löytyy. Tuossa ulkona alkoi olla aika tuulista ja rupesi näyttää siitä, että kohta alkaa satamaan, niin tultiin tähän sisäpuolelle niin sanotusti toimistolle katsoa, mitä laukku on syönyt. Ekaksi täältä löytyy pientä syömistä. Tietenkin aina pidemmälle reissulle tulee otettua eväitä mukaan, mutta aina on muista ottaa ja joskus on vaan kiva syödä jotain pientä. Eli täältä mulla nyt löytyy vähän niin kuin energiapatukkaa, Cliffbari. Sitten on Dexalin urheilujuomajauhetta, voi heittää veden sekaan tarvittaessa. Täällä on Dexalin energiakeelejä. Kannattaa aina olla muovipussilla, koska nämä ei ole todellakaan kivoja, kun nämä levii tonne laukun sisälle. Sitten on pari pientä hedelmätoffeja patukkaa. Näitä on kiva napostella tuossa lenkin aikana, jos tarvii. Sitten täältä löytyy pumppu. Käyttötarkoitus aika ilmeinen. Tähän liittyen paikkausvälineet. Eli kun mulla on sisäkumulliset renkaat tuossa pyörässä, niin paikkaussarja ja pumppua tarvii aina silloin tällöin, vaikka on pistosoitut renkaat, niin on silti hyvä olla. Pumppu mä saatan laittaa jossain vaiheessa pyörän runkoon kiinni, mutta toistaiseksi se on ollut täällä pyörälaukussa, eli jossain vaiheessa varmaan tulee laittu sen runkoon kiinni. Paikkaukseen liittyen täältä löytyy sisäkumi. Olen pakannut sen tänne pussin sisälle. Varsinkin pidemmillä matkoilla varakumi on usein mukana. Vaikkakin paikkaamalla useimmiten selvii, niin ihan vaan varmuuden vuoksi. Sitten tietenkin pari vaihtotyökalu renkaan vaihtoa. Muoviset. Pitäisi ehkä hankkia metalliset. Ja mulla sellaiset kyllä jossain taitaa ollakin. Mutta en nyt tiedä missä. Pari muovista on vääntänyt poikki. Eli muovi on ollut niissä huonoa tai kovettunutta tai jotain vastaavaa. Se on vähän ikävästi ja päällä menee rikki työkalu, kun pitäisi rengasta vaihtaa. Niin ehkä sen takia metalliset olisi hyvä olla. Sitten on pieni kiintoavain. Tuossa hybridissä mulle tälle nyt ei ole mitään tarvetta. Mutta jossain toisessa pyörässä on, niin on pitänyt tätä mukana. Joku jakarikin mulla oli jakoavain, mutta mä en tiedä missä se on. Jossain toisessa pyörälaukussa varmaan. Siinä on vähän enemmän vaihtoehto kuin tässä joku kaksi eri kokoa. Sitten löytyy tämmönen yleistyökalu pyöräilykäyttöön. Crank Brothers, en muista nyt mikä malli on. Tuo jonkin verran painoa, mutta tässä on kyllä aika hyvin kuusiokoloavainta, ruuvaria. Löytyy ketjun katkaisutyökalu. Tällä saa hyvin kiristeltyä kuusiokoloruuveja, tehtyä pientä säätöä. Ketjun katkaisukin siis onnistuu. Vähän ehkä painavaa on kuitenkin, mutta hyvä olla mukana. Mitäs muuta täältä löytyy? Tuossa on ketjutappi ja pieni pala ketjua. Kerran on pyörän ketjusta pettänyt tappi kesken ajon. Ei ollut mitään varalla mukana, niin nyt mulla onkin tällainen tappi ja vähän ketju, jos tällä saisi korjattua ketju kuntoon myös reissussa, niin ei tarvitse hirveän pitkältä taluttaa kotiin. Ketjulukko voisi olla ihan hyvä olla, mutta mulla ei nyt yhtään ylimääräistä tällä hetkellä, niin ei ole siis mukana.
Sitten täältä löytyy pala putkiteippiä. MacGyverillakin on tällaisen, niin pitihän mullakin olla. Mutta oikeasti tällähän voi tehdä vaikka mitä. Vaikka paikata lyhytaikaisesti hallinneen ulkorenkaa, ettei sisäkumi pursuu ulos jne. Miljoona käyttöä, ihan hyvä olla tämmönen. En mä muista, onko mä pyöräkäytös ikinä tarvinnut sitä, mutta aika monessa muussa paikassa on. Sitten löytyy ensiapulaukku pieni. Täällä on laastaria ja mitä kaikkea tää voidaan katsoa saan toisessa videossa vaikka tarkemmin. Mitä mulla on täällä sisällä. Ihan hyvä olla matkassa mukana. Tähän liittyen mulla on myös pieni ensipaine siitä. Millä nyt saa semmosia pikkuhaavoja paikkailtuu tai vähän isompaakin, mutta ihan hyvä olla mukana. Muovipussi löytyy. Yleensä jossain reissussa saattaa tarvii muovipussia, niin eikä sitä ikinä muista ottaa mukaan, niin täällä nyt on yksi. Tähän saa vaikka laittaa roskia sitten tai mitä nyt tykkää. Käsidesi löytyy käsien puhdistamiseen ennen ruokailuun. Kannattaa muuten teippaa kiinni, jos ottaa tällaisen mukaan, koska vuotaa melko varmasti jossain vaiheessa. Tää nyt mulla on korona-aikana tullut mukaan, tää ei mulla ennen tätä ole käsidesi ollut, mutta ihan hyödyllinen saattaa olla. Käsien puhdistamiseen liittyen löytyy myös savetta ja pari kappaletta. Nää nyt on, jos on likaiset kädet ennen ruokailua tai jotain, niin nää on kiva putsata kädet. Sitten mulla löytyy täältä vielä kertakäyttöhanskat. Lähinnä nämä on siis ketjun paikalle laitto tai renkaan vaihtotilanteisiin. Ei tarvitse lietä käsi tai äöhanskoja. Ei paina mitään ja eikä vielä mitään tilaa. Oikeasti aika hyödylliset. Sitten pohjalta löytyy vielä nippusiteitä. Näillä nyt aina jotain käyttöä. Voi korjailla jotain, laittaa jotain rämisevää vai eriä kiinni tai mitä nyt vaan haluaa tehdä. Joskus saattaa tarvita. Rahaa löytyy. Mulla on näköjään kymppi täällä. Tällä saa kaupasta jotain syötävää, juotavaa. Ainahan kortti toimii joka paikassa ja normilenkeillä nyt ei ikinä olisi rahapussiin mukana. Niin tää seteli toimii joka paikassa. Ei vie tilaa eikä paina mitään, mutta ihan mukava olla mukana. Sitten löytyy vielä aurinkorasva. Tätä ei ikinä muista laittaa tai edes ottaa mukaan. Niin nyt on mukana ainakin aina pieni tuupi. Ei ole kiva polttaa ihoa, kun tuolla elee pyörällä. Niin ihan hyvä olla. Tämänkin mä oon teipannut, ettei tää vuoda tonne, koska tääkin sotkee sit ihan kaiken, jos tää pääsee vuotamaan. No niin, vihdoin laukku tyhjeni. Eli tässä näin lyhyesti, mitä mulla yleensä aika useasti on matkassa mukana. Ainahan nämä kaikki tavarat nyt välttämättä ei oo. Että joskus tulee syötyä eväät ja niitä ei muista sinne lisätä. Ja aina ei ole välttämättä sisäkuumin mukana, jos pitää jotain muuta vaatetta tai vastaavaa änkeä esimerkiksi tänne, niin toi vie sen verran tilaa, että on joskus jättänyt kotiin. Aurinkorasva ei välttämättä ole talvella mukana. Mutta suurin piirtein tällaista. Tilahan tänne nyt jonkun verran kyllä jää edelleen näiden tavaroiden jälkeen, niin tänne voisit heittää rahapussia, avaimia, kännykkää ja muuta tarviket, mitä nyt haluaa laittaa sitten. Että tässä näin lyhyesti. Se on moro.